Huomenta turrit! Te ette katsokaan ihan nyt mitä tahansa videota, vaan te katsotte mun 100 tilaajan spesiaalivideota. Okei, mä tiedän. Tää video tulee ehkä vähän myöhässä, sillä nyt mulla on jo 300 tilaajaa, mutta hei, siitä mun pitää syyttää ainoastaan vaan teitä, koska te olette tilannut tätä kanavaa niin paljon, että mä en kerta kaikkiaan vaan pysy perässä. En kyllä todellakaan valita siitä, joten saatte tilata ihan vapaasti tätä kanavaa, hei. Mutta ensinnäkin mä haluan kiittää ihan jäätävästi tätä suosiota, mitä mun kanava on saanut yhtäkkiä. Mä en olisi todellakaan olettanut, että mun kanava niin kasvaa näin nopeasti. Vaikka mulla olikin TikTokissa jo silleen niin semisuuri yleisö, niin en mä olettanut, että YouTubesta tulee yhtäkkiä näin iso juttu. Mutta hei, mä kysyin teiltä kysymyksiä Instagramissa, YouTubessa, TikTokissa ja te olette lähettänyt mulle niitä aivan valtavasti, joten hei, kiitos kaikille jokaiselle, kuka lähetti kysymyksiä. Ja niitä tuli niin paljon, että mä en tiedä pystyykö mä vastaamaan kaikkiin. Mutta näin ihan alkaiseksi. Uskokaa tai älkää, mulle on tullut fanipostia. Ja mä avaan tämän fanipostin nyt tähän videon alkuun. Ja shoutout Rasalle, joka lähetti tän mulle. Jos tän sais siis auki. Okei. Mitä ihmettä? Mitä ihmettä? Kattokaa! Apua, tää on niin ihanaa! Tää on vielä molemmilla puolella. Ei kun Venä ei olekaan, se vaan näkyy tästä läpi. Kattokaa kuin ihana se on. Kiitos tosi paljon Rasaa. Täällä on vielä jotain. Tää on niin ihanaa, tää on niin söpöä. Kiitos tosi paljon. Katsotaan vielä, onko täällä vielä jotain. Lisää! Sitten täällä oli vielä sydän. Sitten täällä oli vielä tarroja, mutta mä en uskalla näitä ottaa täältä pois, ettei ne lennä tuulen mukana jonnekin pois, koska siis noi muutkin paperit meinaa jo lentää tuulen mukana pois. Mut hei, kiitos todella paljon. Mutta nyt mennään itse kysymysten pariin. Miksi mun piti tulla ulos kuvaa tää video? Okei, eli otetaan heti ekana kysymys, jota kysyttiin varmaan eniten, joka oli siis, ehkä aika moni voi arvata, miten musta tuli turri? Ja se kaikki tää, eli mun turriutuminen, miten se meni? Okei, no aloitetaan. Kaikki lähti vuonna 2018, kun mun sisko lainasi kirjastosta Soturikissa-kirjan, ja sitten hän alkoi lukea sitä. Ja sitten mä kind of kiinnostuin siitä myös, ja sit mä aloin myös lukemaan niitä. Ja sit mun sisko oli tehnyt niinku Instagramiin accountin, jonne se julkaisi niinku Soturikissa aiheesta juttua. Ja silloin Suomen Soturikissa-yhteisö oli niinku tosi iso juttu. Ja niinku se oli ihan massiivinen. Tiedätkö mikä muu on massiivinen? Tosiaan, sit mä sain tietää, että jotkut tekee tämmösiä niinku Soturikissa meemejä ja julkaisee niitä Instagramiin. Ja sit mä halusin olla semmonen cool meemityyppi kanssa, joo. Mä teen Soturikissa meemejä. Ja sit mä loin Instagram-accountin nimeltä SK Memes. Ja mä julkaisin sinne, Soturikissa meemejä. Sit mä aloin kans piirtää vähän niinku Soturikissa juttuja ja mä piirsin eläimiä tälleen näin. Mut mä en ollut mitenkään niinku super kiinnostunut siitä, että se oli aika niinku sitä satunnaista. Et en tehnyt sitä kovin niinku useasti. Ja mä olin kuitenkin luonut oman hahmon, jota mä välillä piirsin, mutta mulla ei todellakaan ollut silleen kovin paljon kiinnostusta piirtämiseen. Sitten vuosia kului ja mä aina välillä piirsin randomisti niin kuin jonkun eläimen tai mun oman hahmon, mutta ne oli semmosia niin kuin parin päivän vaiheita, että mua ei silleen kiinnostanut silti piirtäminen kunnolla. Mut sit mä muistan, se oli 2022 kesä, kun mä pyysin mun siskoa opettaa mulle, niin kuin, että miten piirretään niin kuin kissa. Ja sit se näytti mulle, ja mä innostuin siitä heti tosi paljon, kun kerrankin ne mun piirustukset alkoi näyttää edes niin kuin vähän silleen hyviltä, mihin mä olin itse tyytyväinen. Joka loi sit mulle tosi paljon uutta motivaatiota jatkaa piirtämistä. Sitten se johti siihen, että mä loin lisää hahmoja ja mä kans aloin olemaan tosi paljon aktiivisempi Instagramissa. Ja sit mä aloin tutustua muuhun niinku Suomen turriyhteisöön, vaikka mä en sikäli niinku ollut silleen vielä niinku turriyhteisössä, vaan mä olin enemmän niinku tehnyt Soturikissa juttuja, mut kyllä mä käytännössä olin niinku turriyhteisössä silti. Sitten tätä jatkui noin puoli vuotta ja mä menin mun ensimmäiseen koniin, joka oli Chibi Kibe Con 2023. Mua oli jo siihen aikoihin alkanut kiinnostaa fursutit enemmän, koska mä olin nähnyt niitä tosi paljon Instagramissa. Mut mä olin aina silleen, että joo, okei, fursuit kuvaa skipataan, en mä jaksa katsoa näitä. Et mä tykkäsin enemmän piirustuksista kuin suiteista. Ja mulla ei ollut samalla myöskään niinkään kiinnostusta kaksijalkaisiin anthro-hahmoihin, vaan enemmän just niinku fera-hahmoihin ja nelijalkaisiin eläimiin. No, tuli kuitenkin Chibi-Kipekon, ja sit mä sain testata siellä mun kaverin, shoutout Ekke, mä sain testata hänen fursuittia ekaa kertaa, ja mä olin ihan täysin myyty. Heti sen kodin jälkeen, kun mä tulin kotiin, mä olin se, että
Jahas. Ei Ennen sitä konia mulla oli ollut jo vähän enemmän kiinnostusta sille suitteihin, ja mä olin vähän harkinnut, että pitäisikö sille koittaa tehdä oma suitti. Mut ton konin jälkeen ja ton kokemuksen jälkeen mä olin aivan täysin innostunut siitä ideasta, että mulla olisi oma suitti. Joten sit mä aloin tehdä suittia, ja sit mä kanssa aloin olemaan enemmän turri-yhteisössä mukana. Ja basically, toi oli se tarina, miten musta tuli turri. Ja tähän päivään on tultu. Mut basically, toi oli aika silleen pitkä ja polveileva juttu. Ja low-key, toi on myös aika siistiä, että kuin nuo asiat on johtanut siihen, että mulla on nyt oma YouTube-kanava ja TikTok. Ja mä saan tehdä just teille videoita. Kuinka kauan oot ollut turri? No, siis varsinaisesti, niin kuin mä kerroin siinä tarinassa aikaisemmin, mä aloin piirtämään silleen aktiivisesti ja olemaan silleen vähän turriyhteisössä vuonna 2022. Mutta sitten mä vasta aloitin suitteen tekemisen ja innostuin suiteista enemmän 2-3 alkupuolella. Joten sanotaan, että noin sen 3,5 vuotta, 4 vuotta. Okei, sitten. Miten suomalaiset suhtautuu turreihin? Tietenkin mopoveetit huutelee, mutta mitäs muut? Mun mielestä siis suomalaiset oikeasti suhtautuu turreihin aika tosi hyvin. Mun kokemukset suittaamista silleen, että muita ihmisen paikalla on oikeasti ollut tosi positiivisia. Ja käytännössä ei ole tullut mitään silleen negatiivisia kommentteja. Okei, jotkut ohikulkijat on vaan huutanut jotain turrit tai jotain muuta, mutta se on ollut vaan semmoista, että siis mulla on tullut myös positiivisia kommentteja ja porukka on tosi chilli siitä. Onks vinkkejä suittien tekoon? Voisitko tehdä tutovideon siitä joskus? On vinkkejä ja on tosi paljonkin vinkkejä ja mulla on ollut suunnitelmissa tehdä Fursuit tutorial-video, mutta valitettavasti mulla ei ole päätutoriaalin tällä hetkellä vielä aikaa. Mulla on kyllä tulossa tässä ihan seuraavien viikkojen aikana tassututoriaali, joten saatte nähdä sitä sen pian. Miten rakennat fursonan? No, mä lähtisin ekaksi siitä, että valitsee eläinlajin. Sen ei tarvitse olla mikään erityinen, mutta se voi olla joku, joka puhuttelee sua. Joku sun lempieläin esimerkiksi. Ja jos ei halua itse piirtää sitä, niin sit etsii vaan jonkun ilmaiseksi käytettävän pohjan netistä, mihin sä voit värittää. Ja sit vaan mietit kaikkea, että miltä se hahmo voisi näyttää, mistä väreistä sä tykkäät, mitä vaatteita sillä voisi olla, ja sitten minkälainen sen luonne, sen persoonallisuus, minkälainen se olisi. Niin kuin mä olin sanomassa, niin jotkut tekee tekoälyllä fursonan, mutta se nimenomaan on se pointti, että sä teet itse sun oman fursonan, joten please, käyttäkää omaa luovuutta, älkää olko laiskoja tehkö tekoälyllä. Okei, tässä on monta. Kissat vai koirat? Itse tykkään enemmän kissoista. Kahvi vai tee? Jos se on kylmää, niin sit jäätö, mutta jos se on lämmintä, niin sit kahvi. Liikunta vai laiskottelu? No silleen, kyllä mä tykkään laiskotella, mutta liikunta on kyllä silleen overall. Se on vaan mun mielestä tosi kivaa, joten kyllä mun on pakko sanoa, että liikunta. Mä just tajusin, että mä olin kuvannut varmaan 5 minuuttia ja nyt se ei ollutkaan rekordoinut. Karkit vai sipsit? Mä tykkään enemmän suolaisesta ja mä en silleen ole karkkia paljon sinne lähiaikoina, joten sanotaan sipsit. Lukeminen vai elokuvien katsominen? Hyvä kirja on parempi kuin hyvä elokuva, joten sanotaan lukeminen. Konit vai miitit? Mä oon käynyt tasan 2 miitissä, jotka mä molemmat järjestin itse. Ja toki sit mä oon käynyt tosi monessa konissa, joten overall mä tykkään enemmän koneista, mutta toisaalta mä en oo käynyt niin monessa miitissä, että mä voisin sanoa niistä sille, että mä en tykkäisi niistä. Joten en tiedä, mutta tässä vaiheessa konit. Minkälaista musiikkia kuuntelet? Tällä hetkellä mä kuuntelen aika paljon suomiräppiä. Jos haluatte tietää artisteja, niin Ares ja Turisti. Kuinka monessa furkonissa oot käynyt? No, varsinaisesti furkoneissa mä oon käynyt vain 2, eli Pörrökonissa 24 ja 26 vuonna. Mut jos lasketaan kaikki konit, missä mä oon käynyt, niin Chibikibekon, Hypekon, Finkon, Kitsunekon, Nippori, Tampere Kupli, Hypekon, Kitsunekon, Nippori, toinen, Ginkakon, toinen Kosmokon, 3 Tampere Kupli, 3 Hypekon, 4 Kitsunekon, 5 Nippori, eikö mitä? 3 Nippori, 4 Nippori, 3 Tampere Kupli, 4 Nippori, eli siis yhteensä 18, jos mä oikein laskin. Minkä ikäinen oot? Mä oon 18, mutta mä täytän viikon päästä 19. Myytkö turrimaskeja ja jos myyt, niin saako päättää minkä kokoinen? Koska haluaisin oman ja saako päättää millainen? Joo, todellakin. Mä myyn näitä ja mä myös teen näitä ihan tilauksesta, eli siis saa päättää kaiken, ihan koon, miltä se näyttää, ihan vaan mitä haluatko. Mikä on sun dream-suitti? Tää oli hyvä kysymys. Siis mulla oli aikaisemmin dream-suitti. Mulla oli ideana, että se on Sparkle Dogi, jossa on mahdollisimman monta kirkasta neonväriä ja semmonen tosi yksityiskohtainen. Mut mä en tiedä, onko se enää mun dream-suitti. Nykyään mun dream-suitti ehkä olisi joku sellainen, missä olisi silleen
jotain uniikkia, jotain semmoista, mikä ei ole niinku silleen yleistä fursuiteissa. Mä en osaa sanoa, mitä se välttämättä olisi, mutta sen ei tarvitse olla mitenkään monimutkainen, koska mä silleen tykkään simppeleistä suiteista. Mikä on sun kokemus ulkomaiden turriyhteisöstä? No, mulla ei ole silleen niin paljon kokemusta niistä. Ainut kokemus siihen on multa Furfloatilla, jolla mä tapasin ruotsalaisia turreja, mutta ne oli kyllä tosi chilleä, joten tällä hetkellä tosi positiivinen. Kuinka monta suittia sulla on? Mulla on tällä hetkellä itsellä 3 suittia, eli mun Star-suitti, tää punainen suitti ja sitten Nick Wild Kossi. Ne on mun niinku omassa omistuksessa tällä hetkellä, mutta sit mulla on kyllä tosi paljon suitteja itsellä, mutta ne on sit niinku tilauksia muille tai pre-mailia, mitä ne on tehnyt, joten mä en niitä laske. Myytkö siis tilareita ja kuinka paljon ne maksaa? Ne on tälle... Mut ei vitsi oikeesti tämänkaan. Kyllä, mä myyn suitteja ja teen tilauksia, mutta valitettavasti ne on tällä hetkellä kiinni, koska mulla ei ole aikaa tällä hetkellä ottaa uusia tilauksia. Ja hinta on yhdestä päästä noin tonnin luokkaa. En nyt parempaa keksi, mutta mitä tulevaisuuden suunnitelmia sulla on? Kumpi, intti vai siviilipalvelus? TMS, itse tällä hetkellä intissä. No hei, ihan ekaksi. Muja, läpääl. Hyvä mun on sanoa, kun mä oon menossa sinne 2 viikon päästä itse. Ja no, tosta tulikin nyt kind of siihen vastaus. Eli kyllä, mä oon menossa inttiin. Mä ajattelin joskus aikaisemmin, että joo, mä voisin mennä sivariin mieluummin, mutta sit mä mietin sitä enemmän ja mä tajusin, että en mä silleen tykkäisi sivarista. Ja musta tuntuu, että mä saan intistä enemmän hyötyä itselleni. Ja se on silleen once in a lifetime kokemus, joten mä haluan kyllä todellakin kokea sen. Ja tosiaan, saapumiserä on 226. 6.7. on palveluksen astumispäivä. Palveluksessa on ne! Alokas kolli! Sitten intin jälkeen suunnitelmia. Mä oon luultavasti menossa Hämeenlinnaan opiskeleen, joten vuoden päästä nähdään sit siellä. Hei, kaikki Hämeenlinnan turit, what up? Ikä ja lempieläin. Mä oon 18 ja lempieläin on kissa. Mitkä oli lemppariaineet lukiossa tai koulussa? Peruskoulussa eli 1-9 luokalla mun lemppariaineet oli varmaan liikunta ja matikka ja lukiossa oli yhteiskuntaoppi. Mitä muita harrastuksia turreilun lisäksi sulla on? Mä oon harrastanut useamman vuoden skuuttausta ja laskettelua. Ja no sit toki mä oon harrastanut piirtämistä kanssa nyt useamman vuoden, mutta sitäkään mä en ole sitä paljon tehnyt lähiaikoina. Paras Suomen fursuit Suomesta. Mä en sillä osaa sanoa parasta, enkä mä sillä haluaiskaan, mutta mun oma henkilökohtainen lemppari on ehkä Tuljusin se hänen oma suittinsa, se mustasininen. Tässä näette näytelkuvan siitä. Siis mun mielestä se on ihan älyttömän hieno. Lempiruuat, inhokit ja mistä tykkäät eniten? No lempiruuista sen verran, että mä tykkään tosi paljon aasialaisesta ja meksikolaisesta ruuasta, mutta ehkä kaikista lemppari on joku aasialainen, joku tofu, sienikastike, jossa on sitten jotain riisiä myös. Ja inhokkiruuat, niin mä en tykkää punajuuresta kyllä yhtään, joten sanotaan punajuuri. Onko sulla turrihäntää tai koko pukua? Mulla oli tälle suitille häntä, mutta mä tuhosin sen, koska mä tarvitsin niitä materiaalia toiseen suittiin. Joten ei tällä hetkellä häntää, eikä myöskään koko pukua. Mut mulla on kyllä Nick Wild suittiin, niin häntä myös. Mut tähän suittiin mulla ei ole muuta kuin pää, mitä mä tällä hetkellä käytän. Miksi aloit turriksi, kun ne on niin kritisoituja ja vihattuja ihmisiä? Tarkoitan sitä, että miten sua kohdellaan ulkomaailmassa, mutta tsemppiä, jos on jotain diippiä menossa. No, ei ole mitään diippiä menossa, ja siis ihan hyvin kohdellaan kyllä ulkomaailmassa, siis turreja. Et ei mun mielestä nyt silleen niin vihattuja, siis ne on vaan jotkut TikTok-kommentit, mitkä on vihaisia. Mut silleen, ei se, että turrit on vihattuja, ei se ollut ikinä niinku mulle syy jättää niinku turriutta pois. Et silleen, tää oli asia, mikä mua kiinnosti ja mä tykkäsin tästä, joten en mä sille välitä siitä, vaikka turrit onkin niinku overall vihattuja, I guess. Ootko kertonut vanhemmilles olevas turri? Ja jos kerroit, niin miten ja oliko se awkward homma vai hyväksyykö ne sut heti ja tälleen? En mä sille varsinaisesti ole kertonut, koska ne on aina tiennyt silleen. Siitä lähtien, kun mä oon piirtänyt eläimiä, siitä lähtien, kun mä aloin tehdä suitteja, niin en mä silleen salailtu sitä ikinä silleen. Tai mä olin vaan se, että hei, mä haluan tehdä nyt suitin. Ja siis kyllä ne on aina auttanut mua ja ollut tosi supportive, että silleen ei siinä ollut oikein mun mielestä mitään vaikeaa. Onko sua kiusattu turriuden takia? No silleen, mä sanoisin, että ei. Toki on niitä vihaisia kommentteja siellä TikTokissa tullut, mutta en mä laske sitä kiusaamisessa, koska ne on vähän jotain random pieniä lapsia, ketkä niitä kommentteja laittaa. Ja suurimmaksi osaksi mä vaan nauran niitä kommentteja, koska mun mielestä ne on aika hauskoja vaan. Että jotkut pahoittaa mielensä jostain tällaisesta asiasta, niinku for real. Milloin 200 tilainen spessu ja live? No liveä mä pidän aika usein. Tänäänkin aamulla mä pidin liven. Ne ketkä oli lives, niin tietää, että W Tiia. Mitä? 200 tilainen spesiaali ja muut tilaajaspesiaalit. Niin mä en oo varmaan tekemässä niinku 200 tilaajan, 300 tai 400 tilaajan spesiaalia. Ehkä 500 tilaajan spesiaali, jos mulla on aikaa ja tälleen. Mutta varmasti niinku seuraava spesiaali tulee vasta tonnin kohdalla. Miten aloittaa suittaminen parhaiten? No mä sanoisin, että no kannattaa eka hommata se suitti totta kai. Ja sit kannattaa hommata jotain aksessoreja siihen, kuten esimerkiksi pieni tuuletin. Se on aika silleen todella tärkeä. Ei ole pakollinen, mutta silleen
se tekee suittamisesta tosi paljon mukavampaa, koska sit sä voit aina viilentää itseäsi helposti silloin, vaikka just suun kautta. Sitten toinen juttu on se, että kannattaa ehkä aloittaa suittaminen joku kaverin kanssa, koska se voi olla silloin hauskempaa ja helpompaa myös, koska kyllä ainakin mä viittin mennä helpommin kavereiden kanssa suittaa kuin yksin. Onks poika vai tyttö? On poika. Ootko kiltti? No, en mä nyt ainakaan ilkeäkään oo, joten joo. Mitä materiaalia käytät suitteihin ja mistä tilaat? Mä käytän baseen vaahtomuovia, karvoihin, Vicset tai Furtastic-kangasta. Silmiin mä käytän Softista, taas silmiin mä käytän Aidakangasta. Vuoraukseen mä käytän Scubaa. Nenään, kieleen, hampaisiin ja suun sisustaan mä käytän minkyä, paitsi hampaat mä teen yleensä silleen, että mä käännän sen minkun ylösalaisin, eli mä käytän sitten niinku smoothie-puolta. Ja vaahtomuovit mä ostan Etolasta, joka on suomalainen kauppa. Sitten kankaat mä ostan Stoffhummelista. Ja sitten kaikki nuo loput mä ostan jostain Ars-kartellukaupasta. Esimerkiksi Taitava on hyvä Ars-kartellukauppa. Voitko tehdä naamupaljastuksen, please? Mä en ole varmaan YouTubessa tekemässä face revealia hetkeä, mutta ehkä joskus. En tiedä, saa nähdä. Ketkä on sun lempifursuiten tekijöitä? Toi on erittäin paha kysymys, mutta shoutout Tulius Ist. Mä todella tykkään sen suiteista kyllä, siis ne on jotenkin tosi uniikkeja ja tosi cleanejä ja siis ihan vaan superhienoja. Ja toinen shoutout kans M. Marshall Creations. Sen suitit on ollut niinku tosi pitkään yksi mun lempparisuiteista. Sen tyyli on vaan niin superhieno. Ärsyttävin tai epämiellyttävin asia turripiireissä ja lemppariasia turripiireissä. No lemppariasia on ehkä se, että kuin siistei tyyppejä monet turrit on, koska siis käsityötaito, kaikki taiteellinen taito ja siis muutenkin vaan, että tosi monet turrit on tosi mukavia, joten se on kiva. Ja ärsyttävin asia on ehkä se, että joskus mä oon nähnyt, kun porukka valittaa vähän turhasta. Turrifandom on kuitenkin aika suuret osin nuoria ja lapsia, joten se on ihan ymmärrettävää, että kaikki ei aina osaa ihan käyttäytyä. Mikä asia on sellainen, että monet fursuittajan tekijät tekee tai ei tee, tai ei tiedä, kun ne aloittaa sen? No, aloitteleville suitintekijöille mun mielestä yksi tärkein on se, että kattokaa tosi paljon tutoriaaleja aluksi netistä, koska se auttaa tosi paljon, että te saatte semmoisen overall-käsityksen siitä, että miltä suitin tekeminen varsinaisesti näyttää ihan alusta loppuun, että minkälainen se prosessi on. Koska se sitten helpottaa aika monessa kohtaa sitä suitin tekoa. Ja kans se, että kannattaa katsoa rohkeasti mallia silleen oikeasta elämistä, ja jos ei kans tiedä jotain kohtaa, miten omassa suitissa voi tehdä, niin kannattaa ottaa inspiraatiota muista suiteista ja suittien tekijöistä, koska se voi auttaa teitä kehittämään teidän omaa tyyliä ja myös keksimään jotain tapoja ratkaista tietty ongelma. Mutta ei tietenkään pidä kopioida, mutta inspiraatiota, sitä voi aina ottaa, kunhan te teette siitä oman näköisen. Ja ehkä sitten kaikille fursuitien tekijöille vaan semmonen neuvo, että muistakaa pitää hauskaa, koska mä oon nähnyt niin paljon semmoisia kommentteja, että monet suittien tekijät sanoo, että ei kannata tehdä jotain asiaa silleen huonommalla tavalla, kuten se, että älkää liimatko, vaan aina ommelkaa. Mun mielestä tossa ei ole mitään järkeä, koska suittien tekeminen mun mielestä pitää olla myös nautinnollista itse tekijälle, koska jos sä vaan kiirutat itse sillä, että sä ompelet joka ikisen kohdan vaan siksi, koska ei saisi liimata, että se laatu olisi parempi, niin mun mielestä siinä ei ole silleen mitään järkeä, koska jos vaikka sä teet suittia itselles, niin mä ainakin siinä tapauksessa vetäisin kaikki mutkat suoriksi. Jos on joku juttu, mitä mä en jaksa tehdä sille hyvin, niin ihan sama, mä teen sen ihan huonosti sitten, koska ei sillä ole mitään merkitystä loppujen lopuksi. Ja se saattaa nopeuttaa sitä suitintekoprosessia esimerkiksi monta tuntia. Se on eri asia, jos tekee tilauksia ja sit sulla on niin korkeat hinnat, että siitä hinnasta voi odottaa jo tosi hyvää laatua. Mutta jokaisella suitintekijällä on silti ihan oma valinta päättää, että miten te teette teidän suittinne, ja ei kannata jäädä jumiin siihen, että ajattelee, että onko tämä nyt laadukkaasti tehty vai ei, tai ommeltu tai liimattu, koska ne on molemmat vain erilaisia tekniikoita, joita voi hyödyntää, että sikäli ei ole mitään tiettyä tai oikeaa tapaa tehdä fursuittia. Missä teet tilaussuitteja? No mä teen ihan omassa talossa, omassa huoneessa niitä, mutta jos sä tarkoitat sitä, että missä mä otan niitä vastaan, niitä tilauksia, niin mä otan niitä vaan somealusteen DMissä vastaan. Paljonko Olli maksoi vai teetkö suitin itse? Tää mun suitti ja kaikki muutkin suitit, mitä mä näytän videoilla tai näytä missä mun someessa, niin ne on kaikki itse tekemiä. Toki jos se on joku toisen ihmisen suitti, niin sit ne ei tietenkään ole kaikki mun tekemiä. Mutta siis mun omat suitit, ne on kaikki mun tekemiä. Ja tähän maksoi materiaalit about sen 50, eli ei kovin kallis. Minkälainen visio sulla on YouTube-kanavallesi? Miltä se näyttää yhden
5 ja 10 vuoden päästä? Tää oli erittäin hyvä kysymys. Ja siis, no mä voisin sanoa, että 1 vuoden päästä mun YouTube-kanava näyttää todennäköisesti aika samalta, miltä se on nyt, koska mähän tosiaan on menossa siis armeijaan, niin kuin mä mainitsin aikaisemmin 2 viikon päästä. Ja se tarkoittaa sitä, että videoita ei välttämättä tule niin aktiivisesti. Sitten toisaalta 5 vuoden päästä, jos mulla riittää motivaatiota, niin mä todellakin toivon, että mä olisin pystynyt kasvattaa mun katsojakuntaa esimerkiksi sen verran, että vaikka mä olisin saanut mainostulia YouTube-videoista, ja 10 vuoden päästä ei mitään hajua. Siis en mä osaa ajatella edes noin pitkälle. Mut siis sen 5 vuoden päästä, niin mä toivon, että jos mulla riittää motivaatio, niin mulla olisi edelleen katsojia ja silleen porukkaa kiinnostaisi mun videot. Ja ehkä mä oon saanut myös mun mission toteutettua, eli herätettyä Suomen turrituben eloon. Mistä oot saanut idean sun ekaan suittiin? Mun ensimmäinen suitti on luotu mun ensimmäisestä hahmosta. Ja tämän hahmon backstorya varten meidän pitää palata takaisin siihen aikaan, kun mä kerroin, että Suomen soturikissa yhteisö oli iso juttu silloin 2019 vuonna. Ja homman nimihän oli siis tälleen. Mun sisko piti Instagramissa ihan tosi monen muun piirtäjän kanssa arvontaa, jossa palkintona oli jotakin 20 piirustusta tyyliin. Ja sit mä olin silleen, että hei, totta kai mä haluan osallistua. Mutta mulla ei ollut silloin vielä omaa hahmoa, joten sit mä olin silleen, okei, luodaan hahmo. Ja mähän olin siis ihan täysin varma, että voitan sen arvonnan. Okei. Mä loin Starin hahmon, siinä ei mennyt kovin kauaa, mä keksin sen päästä sitä aika nopeasti. Ja inspiraationa oli siihen silleen, että mä haluaisin olla semmonen cool. Ja sit se oli aurinkolasit ja pinkit hiukset. Mut tosiaan, mitä kävi? No en voittanut sitä arvontaa, mutta silleen aika hauska sattuma, koska mä kind of voitin sen arvonnan kuitenkin, koska mä sain siitä itselleni mun ensimmäisen hahmon, joka on kind of tuonut mut tähän pisteeseen asti. Joten ei voi valittaa. Onko sun OCL jotain tarinaa, Lore, TMS? No, tää on vähän silleen tylsä juttu, koska ei oo. Starilla ei oo mitään Lorea. Sillä on persoonallisuus, mutta se on vaan niinku, että se on silleen cool ja tälleen. Sitten Aku, sillä on pieni Lore, mutta se ei ole mikään virallinen. Mä joskus kirjoitin sitä niinku jotain 5 riviä. Ja Aku Lore menee näin, että se on niinku peruskotikissa, mutta sitten sille puettiin niinku ne vaatteet päälle ja sit se karkas. Okei. Windsorella on vähän Lorea. Se on semmonen kuninkaalliskissa, joka asuu linnassa. Ja sit sillä on kanssa niinku perhettä. Ja se on prinssi. Ja sitten Sähkösusi. Sillä taas ei sit oo yhtään mitään Lorea. Mutta mun kaikista eniten vihatuin hahmo on Dareth. Koska siis sillä ei kirjaimellisesti ole yhtään mitään. Okei, sillä on poikaystävä, joten annetaan siitä 1 piste Darethille. Mutta siis se hahmo on niinku turhin hahmo, mitä voi olla. Koska mä haluaisin, että mun jokaisella hahmolla olisi joku niinku, semmonen juttu, että miksi mä oon luonut sen hahmon. Mutta Darethilla ei kirjaimellisesti ole mitään juttua, koska mä halusin vaan piirtää anthro-eläimen. Ja sit mä olisin, että okei, luodaan mulle uusi hahmo, jonka avulla mä voin harjoitella anthro-eläimen piirtämistä. Ja sit mä loin Darethin. Mutta se designkin on niin tylsä, koska se on kirjaimellisesti vaan ruskea koira. Ei mitään muuta. Kuka sun omista hahmoista on sun lemppari? Siis tätä mä en osaa päättää oikeesti, koska mä tykkään Starista. Se on niinku klassikko. Se on ollut mulla aina. Mä tykkään siitä tosi paljon. Mutta toisaalta mä oon käyttänyt sitä niin paljon, että mun mielestä on kiva vaihtelua välillä käyttää jotain muuta hahmoa ja piirtää niitä esimerkiksi tai hommata arttia niistä. Joten siksi Windsor on mun mielestä yksi lemppareista myös, koska mä tykkään sen designista tosi paljon. Sähkösusi taas, se on mun uusin hahmo ja mä kinda tykkään siitä tosi paljon. Mutta mä en silti osaa valita sille noiden 3 välillä. Aku on huonompi kuin kaikki noin 3 ja Dareth on ihan pohjasakkaa. Mut siis Windsor, Sähkösusi ja Star on niinku mun 3 lempparia. Ja niitä mä en saa laittaa järjestykseen, koska se vaihtelee niin paljon. Onko sulla unelmatekijältä haluaisit suitin? Vähän niin kuin mä vastasin tohon, että ketä on mun lempparisuittien tekijöitä, niin mun ehkä täytyy sanoa M. Marshall Creations, koska se on ollut mulle itselle suuri inspiraatio suittien tekemisessä, ja mä vaan tykkään sen tyylistä tosi paljon, joten mun täytyy sanoa hänet. Miksi tää pitää kaatua koko ajan? Mä en jaksa. Paras mopomerkki ja paras automerkki. No autoista mulla ei ole silleen niin paljon kokemusta, mutta ainakin mun lemppareita, mitä mulla on aikaisemmin ollut, on ollut Subaru ja Ford, joten sanotaan vaikka ne. Ja mopoista, no mä otan tähän mukaan moottoripyörät myös, niin mun täytyy sanoa, no okei, mä oon itse omistanut Derbin, joten mun ehkä täytyy sanoa Derbi kuitenkin tähän joukkoon, mutta siis ehkä Yamaha on mun niinku lemppari moottoripyörä kautta mopomerkki. Ja mun OG unelma 2-pyöräinen oli Yamaha YZ 250. Vaikka silloin kun mä niinku eka kerta näin sen, mä en edes tiennyt, että mikä se on. Mutta mun täytyy sanoa Yamaha. Ne vaan valmistaa niin hienoja ja
niin kuin hyviä, luotettavia ja vaan overall tosi hyviä moottoripyöriä. Tuukko 1.8. Merikonin Raumalle? Ei valitettavasti tuu, mä oon silloin armeijassa. Esittele sun suitit. Mä oon itse asiassa tehnyt suittien esittelyvideon. Käy katsomassa Roomtorm plus suittien esittely nimellä, löytyy video mun kanavalta. Miu Mau vai Mau Miu? Miu Mau, koska mä tykkään siitä, että I tulee ennen Aata. Mikä on helpointa Fursuitin teossa ja mikä on haastavinta? Hop. Tuule, älä kaadu, please, älä kaadu. Kiitos, ei ollut niin vaikeeta. Helpointa on ehkä mun mielestä tyyliin joku kaavojen piirto kankaalle, mutta se on myös tylsintä, että se ärsyttää. Ja sit vaikeinta on ehkä suunteko ja hampaiden teko, koska siinä vaan kestää niin kauan ja se on ärsyttävää se, että sun pitää lainappaa hampaat just täydellisesti sillä, että ne ei menisi vinoon. Joten sanotaan niin koko suun tekeminen. Käytätkö suittien tekemiseen mitään kaavoja, jne. Apuja netistä? Silloin kun mä aloitin tekemään fursuitteja, niin ennen sitä ekaa suittia, minkä mä tein, niin mä oikeasti varmaan joku viikon ajan katoin pelkästään niinku tutoriaaleja, että miten tää homma toimii. Koska no, mulla ei ollut mitään niinku aiempaa kokemusta suittien tekemisestä, niin totta kai mä tarvitsin siinä sitä apua. Mutta sit myöhemmissä suiteissa, mitä mä oon tehnyt, niin mä oon saattanut välillä aina katsoa johonkin tiettyyn asiaan joku tutoriali, jos mä en ole muistanut, miten se tehdään tai osannut jotain kohtaa. Nykyään mä en katso lähes ollenkaan tutorialia, koska mä oon oppinut tykkäämään siitä ongelmanratkaisusta, mitä fursuittien tekemiseen liittyy. Koska jos mulla on joku haaste tai ongelma sille, että mä en tiedä, miten joku asia kannattaisi tehdä, niin sit siitä tulee vaan tosi hyvä fiilis, kun sä vihdoin keksit sen ratkaisun, että millä tavalla tai millä tekniikalla joku asia kannattaisi tehdä. Mutta tosiaan, et en ole ikinä käyttänyt mitään suoria niinku kaavoja netistä, että en ole esimerkiksi tulostanut mitään vaikka tassukaavoja paperille ja sit ommellut vaan ne siitä, vaan mä oon aina silleen tehnyt kuitenkin kaikki kaavat ja semmoset niinku se suitintekoprosessi. Se on aina mun omaa kädenjälkeä ihan alusta alkaen. Ootko ikinä tehnyt quadropix kautta kissamaskeja? En oo tehnyt, mutta mä oon kyllä miettinyt silleen joskus aikaisemmin ainakin, että mua kiinnostaisi tehdä, mutta en oo vielä saanut aikaiseksi. Ehkä joskus. Olisiko mahdollista saada jotain ei niin panostettuja short-videoja, esim. Miten jonkun suitinteko etenee niin kuin VIP-videoja? Todellakin, jos teitä kiinnostaa semmoset, niin totta kai mä voin tehdä semmosia. Ja no, nyt ei ehkä hetkeen tuu semmosia niin paljon, koska tosiaan, no mä oon menossa armeijaan, niin kuin mä sanoin. Ja kiitos vielä kehoista. Ja hei, säkin pystyt tehdä suitteja, jos vaan harjoittelee paljon. Milloin kommit avautuu? Tosiaan, niin kuin mä oon sanonut aikaisemmin, mä menen armeijaan 2 viikon päästä, ja mä tuun ottamaan siellä vuoden. Ja mä oon tehnyt sen päätöksen, että mä en tule ottamaan fursuittilauksia todennäköisesti vastaan armeijan aikana, koska mulla vaan ei olisi aikaa tehdä niitä. Joten aikaisintaan ne avautuu sit kun mun armeija loppuu, ja siitähän nyt ei ole tietoa, joten mahdollisesti ensi keväänä tai sit ensi kesällä, mutta en osaa vielä sanoa nytten. Ja siinä se oli! Q&A-video tulee nyt päätökseen. Mä haluan kiittää todella paljon kaikkia, ketkä on laittanut mulle näitä kysymyksiä, koska siis mä en ajatellut, että niitä olisi tullut näinkään paljon. Mä ajattelin, että kyllä niitä silleen varmaan vähän tulee, mutta silleen näitä tuli oikeasti tosi paljon. Joten hei, ihan tosi iso kiitos kaikille, ketkä laittoi kysymyksiä. Sitten kans toinen juttu, mä haluan kiittää yleisesti vaan kaikkia siitä, että kuin nopeasti tää mun kanava on lähtenyt kasvamaan. Siis mä en osaa sanoin kuvailla sitä. Mut joo, mä tuun varmaan tekemään sen muutaman videon vielä ennen kuin menen armeijaan, ja mä tuun sitten tekemään vielä erillisen videon siitä, että miltä mun kanavan tulevaisuus näyttää. Mutta mulla ei ole enää enempää sanottavaa. Iltaa turrit. Tästä videosta on aivan liian pitkä. Tästä tulee joku tunnin mittainen oikeesti. Respektit kaikille, ketkä jaksaa katsoa videon tänne asti oikeesti. Mitä vitsiä?